Hei, mun Avonin tilaus tuli ja mä näytän, mitä mä tilasin. Ja ekana nyt on varmaan tämä näkyvin, eli hiusväri. Ja tää oli 666 tämä värin nimi. Ja aika hyvin taas tuli sama väri, mitä oli luvattukin. Ja täältä aina näkyy, että mikä on oma väri, että mikä voisi sitten olla lopputulos. Ja 2 pakettia näitä meni tähän peusaan. Sitten otin babypyyhkeitä. Näitä voi käyttää omaskin kasvojen puhdistuksessa. Ja sitten täällä taitaa olla, avataanpas. Täällä oli tällainen enkeli. Ja sitten suihkukeeliä oli nyt vain 2. Blissful on relaxing ja tuoksut violetti ja vanilja ja myski. Ja toinen on Lagoon refreshing ja tuoksut waterfruits ja pear. Niin kuin päärynä. Sitten oli yksi tällainen yöemulsio. Tämä on vähän varttuneemmalle iholle tällainen kultainen NU-sarja. Ja samaa sarjaa on sitten tällainen puhdistusaine naamalle. Ja sitten on käsivoide. Tämä on ihan tämä perus. Ja sitten on 3 korua. Tässä ne on ilman pakkausta. Ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Täällä mustassa oli tällaiset, nämä oli nämä rusehtikorvikset. Ja nämä oli minulle lahjaksi. Ja sitten nämä 2 muuta. Täältä löytyy tällaiset violetit korvikset. Ja täällä on sitten sama sarja, tällainen kaulakoru. Ja kaikki Avonin korut on nikkelittömiä. Ja sitten oli 2 ripsaria. Nämä oli tätä nuorisosarjaa Color Trendiä. Ja ihan mustia perus. Nämä on ihan hyviä, vaikka nämä on muutaman euron. 2 mustaa ja sitten oli 1 vielä violettinen. Sama sarja. Sitten täällä on huulituotteita. Tässä on 3 huulipunaa ja sitten 1 erilainen huulipuna. Tämä on myös tätä Color Trend-sarjaa. Ja tämä on Kissable. Mä en nyt avaa näitä, koska mä en oikein tiedä näiden kohtaloa vielä, että oliko ne menossa lahjaksi. Ja sitten oli vielä 1 kynä, tällainen turkoosivärinen rajauskynä. Ja täällä oli sitten 1 kynsilakka. Väri on Mystique. Ja tää taisi olla kans mulle, koska katsokaa kuinka ihana tällainen timantti. Ja tässä on taas vähän sitä ruusukultaa, mistä mä tykkään. Niin tämä jääpi minulle. Sellaiset tällä kertaa. Jättäkää kommenttiin kysymyksiä, jos haluatte jostakin lisätietoja. Niin mä yritän vastailla. Heippa!